Kiva luminen aamu täällä taas. Koko yö tullut lunta ja ei täällä oikein nyt kova pakkane ole. Enempikin on lämpöasteita ja se pitäisi muuttua vesisateeksi. Niin kuin tuossa nyt vähän jo rupeaa niin kuin vettä satamaan ja sitten iltapäivällä myöhemmin taas lumeksi. Tässä on kyllä aika paljon taas tätä suojalunta. Mitähän tuolla auton edessä on, sieltä ei varmaan taas lähdetä mihinkään. Joo, ei lähdetä mihinkään, jos ei tässä kaiveta. Jos ei nyt ruveta vähän kaivamaan tässä. Sitä on taas aika paljon tullut. Ihan kunnolla. Autokin on siinä, se on semmoinen puol sulaja. Noin paljon on taas märkää lunta siinä. Tässä on taas tämmöinen hyvä lumiukko ilma, että tulisi hyviä tämmöisiä lumipalloja. Se on ihan suojalunta. Joo, hommiinkin tässä pitäisi tänään lähteä, mutta kattokaas tonne. Siellä se vaan on pystyssä. Noin paljon jo tuommoista märkää lunta siellä, niin ei se siitä mihkään ole kaatunut. Hyvin on kestänyt. Joo, mä en edes löydä nyt täältä mun lapioita. Mä en tiedä missä ne on täällä. On kaikki hautaantunut lumeen ja täällä on tosiaan on nyt lunta tossa. Mä en tiedä mitä tossa on. Se on taas märkää. Siinä on vähän vaikea nähdä, mutta kyllä siinä parikymmentä senttiä on helposti, jos ei enempi. Joo, täällä on kyllä lumisen näköistä. Pitäis sataa koko päivä vielä ja tämmöset on maisemat. Siellä joku jo snowbloweria ottaa tuolla naapureissa. Kuuluu käyvän. Joo, aika on on tuommoista kosteita. Kohta rupeaa sataa, mun on parempi ruveta tekemään tätä. Joo, tässä tulee ihan oikeasti tämän lumen kanssa probleemi. Mä en enää tiedä mihin sitä voi täällä laittaa. Loppuu paikat. Tossakin on toi jo yli metrin jo korkea. Ei siihenkään enää paljon viitti heittää päälle. En tiedä mihin täällä sitten rupeaa laittaa, jos sitä lisää tulee. Tossakin toikin rupeaa olla jo noin korkea. Toikin pitää tonne pitää auki. Joo, tulee vähän ahtaat paikat tässä, jos tätä lunta tulee nyt tosiaan lisää. Tällaista ilmaa se sit loppujen lopuksi teki ja varmaan koko loppupäivä on tulee lunta. Rupeaa tuulemaan ja menee näkyvyys melkein nollaan kohta. Pääsin just tänne työmaalle, mutta täällä ei ole vielä asiakas tai talonomistaja ei ole kotona, niin pitäisi kyllä ihan muutaman minuutin päästä tulla. Täällä on ollut niin huono keli, että se varmaan ottaa. Mullakin meni aika kauan tulla tänne, kun täällä on tosiaan niin paljon lunta, että meinasin vähän tähänkin jäädä kiinni. Piti peruuttaa tänne ylämäkeen. Nyt olisi pitänyt olla tuommoinen nelivetoinen fortti kuin tossa. Mut ei se nyt niin paha ole. Joo, oikein sataa kunnolla nyt lunta, että taitaa mennä kamerakin tässä ihan märäksi. Nyt on sit hommat tehty, mut se on sit tämmönen meininki täällä. Täällä ei näe mitään ulos ikkunoista. Ne on taas jäässä ja lumessa. Taas pitää ruveta rappi, että pääsee kotiin. Ja oi voi, mitähän tästä ruoanlaitostakin nyt tulee. Ei tämmöisellä ilmalla mitään voi tehdä. Ei täällä tosiaan ole paljon tätä liikennettä. Kaikki me tämmöiset työstätulijat vaan täällä liikkuu. Kaikki muut pysyy pois. Ne on vissiin koulubussitkin otettu pois, et nekään ei kulje. Jos se tolleen jatkaa tulee tätä lunta, niin täällä menee kohta näkyvyys ihan. Mitähän siellä aamulla voi olla pihassa lunta? Varmaan voi tulla toinen metri nyt lisää tässä. Tämä aika hyvin pyryttää. Alakaupunkki on ihan kuollut täällä. Ei ole paljon ihmisiä kävelemässä tämmöisellä ilmalla jalkakäytävillä. Siinä on muuten hyvä restaurantti, se on ollut tossa varmaan 60 vuotta. Joo, tämmöset on näkymät täällä. Sisukas pyöräilijä täällä menee. Joo, se oli sitten siinä ja nyt ei auto kyllä lähde tosta mihinkään enää tänä päivänä. Mun täytyy ajaa se tähän väärinpäin. Näin enkä peruuttaa voinut, kun en mä nähnyt mitään. Niin
ei sille nyt voi mitään. Ikkunat oli sen verran sotkussa, että ei viittänyt ihan näkemättä ruveta peruuttelemaan, mutta vähän se tossa menee olkoon noin päin. Ja nyt on iltapäivä 4 kello jotain, niin pari astetta pakkasta. Joo, näyttää, että täällä on tosiaan varoitus ja se jatkuu vielä tämän yön huomiseen. 15-20 senttiä lisää raskasta lunta ja kovaa tuulta 50-70 kilometriä tunnissa tuuli. Susan Marie, joo. Se on tässä kaupungissa. Ei ole mikään hyvä ilma nytte. Huomenna täytyy taas, ollaan sit niin upoksissa täällä.